Tässä videossa me varustetaan rosso, mutta silmät sidottuna. Ja nyt meidän pitää keksiä joku juttu, millä me sidotaan meidän silmät, joten lähdetään myös etsimään. Ja me löydettiin tämmönen hieno trapeziusväri, niin me askarella tää nyt mun päähän, että mä en varmasti näe mitään. Ai. Ja. Teknikaalinen ongelma. No hei Rosso. Ei, mama ei nyt näyttele mitään. Sä menet seinään päin. Hyvä te ootte siellä pesukarsinassa. Sun pitää kääntää se. Tänne. Joo. Nyt Rosso ei oikein tajua mitä tehdä. Kävele vaan eteenpäin. Kohta kosket sen turpaa. Nyt. Ai voi. Mihin mä kosket nenää? Nenään. Rosso kiiltää. Nyt me haettiin Shushain. Eli seuraavana tehtävänä on harjaa Harja. Harja on toisella puolella. Ai niin. Mitä mä luin? Mä en tästä. Hyvä, sovi siinä. Seuraavana luetaan kaljat. Toivotaan, että tulee puhasta jälkeä. On vielä likaista. Joka aina pitää vielä siivota jalka. Täällä. Joo, yksi puuttuu. Se on sun ihan edessä. Polve edessä. Tästä. Näin. Vähän pyyhitä ehkä noin. Oi, hei. Nyt se kyllä. Näin. Oikein ihana nähdä. Suojat. Näyttää hyvältä, mutta tää satula aivan liian takana. Täällä on kyllä jotain kuvaa jäänyt. Ja tuollakin. Häntä ihan ok, harjattu. Tuossa joku öljypallo. Ja, juu. Rosso on valmiina ja minä käyn hakemassa kypärän, koska mä annahin kypärän kotiin, niin juu. Matkalla kypärää hakemaan. Kädet on kyllä ihan palentuneet. Oho, ne on ihan siniset. No, täältä löytyy tällainen lainahaar. Oho. Apua. Jee. Moneesiin. Tuossa näyttää vähän tyytyväisemmältä, kun mullakin on silmät auki, niin sekä ei enää ihmettele niin paljon. Näin. Täällä on oikeesti muuten vähän viileä. Talvi alkaa tulemaan. Alas Rosso pyöri. Mä en halua, että sä sotkeudut sinne jakkaraan. Mä en halua, että sä sotkeudut sinne jakkaraan. Sitten noustaan selkään. Noin. Pohjat kaulalle. Rosso. Sä oot niin kiltti poika. Hieno poika. Lyhennetään vähän jallustimia. Tässä on Villen jalustimet jäänyt, niin mä luulen, että sitä voi varmaan 3 lyhentää. Sitten toinen jalustin. Annas Rosso, heilu. Sillä on kiire jo. Se näkee tulla esteitä. Noin. Valmis. Sinne kamera. Ja tänne laitetaan oikein tämmösiä houkuttelevan näköisiä esteitä. Niin saa nähdä, että innostutaanko hyppäämään ekaa kertaa tämmönen este. Me ollaan menty kyllä ristikoita ja puomeja, mutta ei ihan vielä esteitä menty. Juu. Hyvä. Tänään me mennään vaan tälle vähän eteen alas, kun meillä on viikonloppuna maajoukkojen leiriä 3 päivää valmennuksia, niin ei väsytetä Rosso, että vähän vaan aukkaistaan paikkoja. Huhhuh. Nyt mua vähän jännittää. Me nimittäin hypätään nyt Rosson kanssa nää esteet täältä. Tehdään tästä vaihto ja tullaan toi kavaletti.
Noin, sitten hyvä. Mä hyppään siitä. Apua, voiko sitä itse asiassa laskea vähän se? Se olikin vähän korkea. En pääse. Takinotto pois. Noin. No niin, kyllä me toi uskalletaan. Seuraavaksi hypätään. Tää on meidän eka hyppy sitten. Hyvä. Oi. Oi. Kun jännää. Hui, hyvä. Hyvä. Oh. Hui. Siitä karvallinen tapasi. Hyvä. Hieno poika. Hyvä. Hui. Kyllä me pysytään Rosson kanssa tässä kouluratsastuksessa minun puolesta. Hieno poika. Täällä on yksi uhkarohkea esteratsastaja. Kato Rossa mallia. Hui. Täällä on tullut ihan kunnon rataa. Hyvä. Hui. Mä en tajunnut, että täällä on esteitä, niin olisi pitänyt ottaa nivelet. Ja Rossa meni ihan super nätisti ja kiltisti. Ja tää video rupeaa kyllä loppumaan meille. Tulee vähän kiire kotiin, niin ei kerkeile enää kuvaile, kun pitää lähteä ja pakata. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa videossa.